Tervetuloa mukaan ja matkaan kesäretkisarjaamme 2021, missä heinäkuussa ajelemme noin 1000 kilometrin rengasmatkan Suomen suvessa, lähinnä Savossa ja Keski-Suomessa. Tässä seuraavassa jaksossa on käymäkohteet Kermankosket ja Kermankanava, josta jatkamme matkaa Heinävedelle ja siellä jäämme yöksi matkaparkkiin. Tämä video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Helsinki Karavaanin kanssa. Moro moro! Joo. Sitä lähdetään jatkamaan matkaa. Ja tossa on mentävä tiukasti. Seuraava stoppi on ilmeisesti nyt tällä kertaa kuitenkin Heinävesi. Tuossa saatiin tietää, että siellä Palamon luostarissa näin sunnuntaa voi olla kovat ruuhkat, niin me voidaan olla siinä Heinävedelläkin, jos siinä pitäisi olla matkaparkki, niin yksi yö ja mennään huomenna vasta sinne Palamoon. Joo, siellä voi olla vähän väljempää. Ja siinä Heinävedelläkin kuulemma riittää kuvattavaa, niin tämähän käy meille oikein mainiosti. Jatketaan siitä. Tää on Joensuun menemä tietää, mitä me ajetaan. Jostain tosta käännytään sitten noin 16 kilometrin päästä Heinävedelle. Tällaista maisemaa. Vähän vaaraa. Vähän vaaraa ja savolaista maalaismaisemaahan tää on. Kovasti on horsmaa vielä täälläkin ja kaiken maailman heinää ja jotain muita kokkia tuolla pitkin teiden parsilla. Ihan nättiä on. Tuossa lähties katsottiin, niin vesistöjähän täällä on paljon, mutta ne ei välttämättä sitten kaikki osu ihan tähän reitille. Pohjois-Karjala ja Heinävesi. Joo. Kaukana tuolla edessä pääsi itselleen vähän niinku vaarojakin taas. Mitä täälläkin alkaa olemaan sitten jo, kun ollaan melko korkealla. Siitä. Heinävesi 22 ja Joensuun 56. Tuolla Liberissä on semmoinen kesäloman viettänyt. No rautatiehän tässä menee, joo. Ja kyllä siinä sitten vettäkin on kahta puolta. Tuleeko Vuokkolle tästä kohdasta mikään mieleen? No Vuohijärvelle mennään. No siellä mennään, justiin kun mennään Orilamme majalle, niin sinne. Tässä on taas näitä mottuja. Mikäs se on se? Missä on se juna-asemakin? Joo. Hillosen salmi. Hillosen salmi, joo. Kermajärvi tähän, mä oon käynyt täällä joskus. Se on mä käynyt kalassa. Kermankoski on ja kioski on siinä. Mehän voidaan siinä käydä. Eiköhän tässä on kato. Tämä on täällä. Joo. Tästä me mennään Kermankanavalle tutustumaan paikkaan. Joo, kato. Joo. Tästä pääsee kuvaan. Käydään siinä kuvaamassa. Kaupilla kaupilla vielä ympäri. Juu, Savorannasta sitten jatkettiin matkaa ja tultiin tänne Kermankoskelle. Ja kuten kuulette, tuolta takaa kuuluu tuollainen kosken kuohunta. Ja tää on niin mukavasti matkan varrella tässä Heinävedelle, että pakkohan tää oli pysähtyä kuvaamaan. Kuvaillaan ja katsellaan, miltä täältä näyttää. Paljonhan sitä on tullut tästäkin katseltua kuvia ja luettua kirjoituksia, mutta nyt on ekan kerran täällä itse paikan päällä katsomassa. Hyvältä näyttää. Kyllä on mukava ääni, kun
luonto jyllää. Kaunis Kermankoski. Melkoisen jylhät on pauhut täällä. Hienon näköistä. Haarautuu tästä parikin eri haaraa tää koski. Luonto jyllää. Kermankoskethan ovat Heinäveden reitin keskiosalta kalastuskuntien ylläpitämä koskikalastuskohde. Lupa-alueeseen kuuluu kaksi koskea, Kermankoski ja Vihovuolle. Vesi on erinomaista ja kirkasta, kuten kuvista olette nähneet. Meidän kulkinenhan se siellä vasemmalla näkyy. Saatiin jätettyä se tuohon vähän puun alle varjoon. Ja siellä poikanenkin yrittää niin kovaa vastavirtaa. Emo on tuo kauempana. Tässä jotain vesilintuja on. En heti tunnista tuossa niitä, mutta pitää jälkeenpäin katsoa. Vaikka tuossa poikanen yrittää kovasti räpeltää tuonne. Niitä on kaksi poikasta. Emo on tuolla kauempana. Kova. Näillä on poikasilla yritys päästä ylöspäin tosta. Nyt niitä on siinä kaksi. Virta tuo aina välillä niitä takaisinpäin. Kyllä tää on hieno näytelmä. Luonnossa näkee kaikkia sellaista, mitä ei täällä aina välttämättä kaupungissa näe. Tää on mahtavia nää reissut, kun pääsee tällaista näkemään ja kokemaan. Kyllä ne aina siitä vaan sitten ylemmäksi ja ylemmäksi vähitellen nuo poikasetkin pääsee. Mutta kova on yritys, virta tuona takaisinpäin niitä. Ai, nyt mentiin hirveen lujaa, päästiin ton, nyt pääs. Kyllä ne oppii. Tää toinen on tässä vielä yrittämässä. Kova on yritys. Ei muuta kuin veteen ja yrittääkö se sukeltamalla mennä sitten. Emo on tuolla kauempana. Ai, ei ihan pääs. Ota siitä veljestäs mallia ja veet sinne vasemmalle. Ei oo niin. Kova on yritys. Tanssiväellekin täällä on sitten Kermankoskella aivan mahtavassa paikassa tanssilava. Ihan huippua. Ei tätäkään paikkaa turhaa ole kehuttu. Kerman kanavalle tulin sitten tässä. Tässä on sulkuportti, mikä nousee ylöspäin ja tuolta päin sitten tänne tullaan. Sitten toiseen suuntaan päästään poistumaan täältä. Elikkä tuollahan tuo takana sitten näkyy Kerman kanava. Istun tässä kanavalle johtavan tien sillan kaiteella. Sulutukseen on siellä tulossa yksi pienvene. Onkohan tää itsepalvelusulutus, että alkaa ihan hetken kuluttua. Näin kaunis rakennus on täällä, puurakennus ihan sulutuksen vieressä ja erittäin upea puisto. Siinähän se meidän vuokko levähtää hetken ja nauttii näkemästä ja maisemista. Nyt lähtee sulkuportti auki ja kohta toi vene saa luvan mennä tuonne sulutukseen. Eli sulkuportit aukesi juuri ja sieltä vartutaan sitten pokaa saapuvaksi.
kaiken kaikkiaan tämä on todella upeata seutua. Nyt nähtävä alue on sahaus- ja uittotoiminnan aikaista perinnemaisemaa. Valtatiesiltoinen ja laivaväylä kulkevat alueen halki. No, eiköhän pärjää. Siellä sitten aukeaa sulkuportti ja helpottaa kohta näiden menemistä. Ei muuta kuin hyvää kesää. Sinnehän sitä liputaan nätisti toiselle puolelle. Eli Kermajärveltä tullaan ja vielä jäi epäselväksi minullekin, mihinkä toi toinen menee, mutta sinne kuitenkin päästään. Joo, sieltä sitten pari venettä saapuu samaan sulutukseen. Portti on auki, niin pääsevät saman tien. Nyt sitten vesikohta lähtee nousemaan. Hyvä pääsee jatkamaan matkaa, kunnes sulkuportti aukeaa. Kanavan puistoa kanavan toiselta puolen. Vihreätä on ja sinistä. Vanhan myllynkin vietetty siihen pöydäksi, että tuomat jakkarat tullessaan, niin siinähän voi ruokaillakin. Tällainen pieni puiston kärki, joka ulottuu tuonne veteen asti. Tuollahan se meidänkin auto sitten jossain parkissa on puun alla. Luokko siellä näkyy jo autolla olevan. Minunkin pitää tästä sitten pikkuhiljaa lähteä sinne. Heinävettiin. Tuossa pikkasen dronellakin otin kuvaa, mutta ei ihan maailman helpoin paikka kuvata, mutta tässä on puita niin paljon edessä sähkölinjoja. Sen verran saan, että saa vähän maistia siinä, että täältä on täynnä ilmoista. Aamupäivä ja 27 on mittarissa. Joo. Ihan eri. Kello on vasta juu kattavalle 12 ja hetkinen, eikö 11.42. Tältä täällä sitten näyttää. Ihan oikein molemmilla meillä. Joo, näitähän on näitä sulkuja ja koskia. Koskia, joo. Tässä on kermankosket. Joo, kermankosket, joo. Näitä on monia. Kyllä. Ja siinä se kioski vasta olisi ollutkin se kermankoske. No. Tää nyt tehdään. Mitkäs varapätkä on tässä, kun mennään? Oh. Heinävesi onkin Pohjois-Karjalassa ja siellähän sijaitsevat muun muassa Pohjoismaiden ainoat ortodoksiset luostarit, Palamon munkkiluostari ja Lintulan nunnaluostari. Kalastuskohteena muun muassa Karvion koski. Asukasluvultaan se on noin 3200. Keskustasta on tuonne matkaparkkiin ehkä matkaa noin 3 kilometriä ja se on koko ajan alamäkiä. Takaisin tullessa tietysti vastaavasti ylämäkiä. Tällainen maalaismaisemahan siinä sitten on matkan varrella katseltavana. Nyt alamme sen lähestyä jo satamaa ja alamme etsiä sitä matkaparkkia. Perinteisiä vanhoja mummon mökkejä ja täällä on sitten matkalla tien kahta puolen.
edessäpäin jo siintelee tuo järvi ja satama. Tämä ei ole matkaparkki, vaikka siinä tuo yksi matkailuauto on, vaan matkaparkkiin käännytään tästä vasemmalle. Oikein mukava ja viihtyisähän se tämä Heinäveden satama on ja sunnuntaina jopa aika vilkaskin. Tässä oli myös hyvä uimaranta. Täältä löytyy palvelut, mitä karavanari tuohon matkaparkkiin saa, eli WC ja astianpesupaikan lämpöisellä vedellä sekä saunan halutessaan lisämaksusta. Myös jätteiden lajittelu täältä löytyy. Neljälle autolle pitäisi olla paikat ja puhelimella onnistuu maksu. No tässähän nää. Neljä karavanaa. Siinä se lukee. Tällaisia maisemia. Päästään muutamia vuokranottajia voin ottaa. Niin. Jäätiinkin tähän sitten matkaparkkiin Heinävedelle hyväksyäksi. Ajateltiin, että huomme voi olla hiljaisempaa mennä sinne Palamon luostariin. Tässä maksetaan puhelimella tämä matkaparkki tekstiviestillä 10 € sisältää sähkön. Ja tällaisissa maisemissa tässä sitten Heinäveden satamassa ollaan. Ei hassumpaa. Ehkä tässä sitten illan kähmynä saadaan ihastella, kun veneilijät palaa taas kotiin ja huomenna työnsä ääreen, mihin meidän ei tarvitse onneksi mennä. Alkoi olemaan tuollaista 2-7 lämmintä, niin laskin pikkasen markiisialle. Se helpottaa heti tuossa oleilua. Auttaa hyvin paljon. Kahvila ravintola satamatorppa tässä ihan 30 metrin päässä meidän paikasta, jos tarvetta sinne on mennä. Vessahan täältä kyllä löytyy, mutta katson sitten löytyykö vielä suihkua. On tuossa ainakin jätehuolto sitten näiden lisäksi. Siinä kai jonkinnäköinen lajittelu on sitten jätteissäkin. Saunankin tuosta näköjään saa, niin ilmeisesti vuokrataan tuosta kahvilatorpasta. Siihen on maksu 26 henkeä 1 tunti. Tuollainen tapahtumahan täällä on sitten 16-18.7. Heinäveden kanavan soutu järjestää ilmeisesti paikallinen Lions. Ukot täällä sitten istuu, seurustelevat ja kuluttavat aikansa satamassa. Kerman rannassa ollaan tässä Kermanjärveltä Heinäveden satamaan tullessa, jo kauas näkyy Heinäveden kirkko. Kuvanne tuolla pienellä saarella on 2 kermiä eli nuotta kotoa. Sieltä tulee mustankimiehiä. No niin. Sieltä tulee ihan niinku ehtaa tavaraa. Minäkö valitin ukolle, että tässä matkaparkissa on suihkua, niin kertokaa nyt missä sitä täällä sitten. No, tuossa kermassa saa puijat. Hyvin harvoin ihmiset oikko tuota kermassa. No niin. Joo, se tuota no niin, kun ollaan Savossa, niin täällä on vastauskin valmiina. Joo. No joo, päädyttiinkin jäämään tähän Heinäveden matkaparkkiin sitten yöksi. Tultiin sieltä Savorannasta ja käytiin kuvaamassa ne Kerman kosket ja Kerman kanava ja ajateltiin siinä. Nyt on sunnuntaa päivää, voi olla melko ruuhkasta siellä Valamon luostarissa, niin päätettiin, että mennäänkin vasta huomen maanantaina sinne. Sitäkin päätöstä vielä helpotti se, että pystyttiin jäämään tähän Heinävedelle tähän matkaparkkiin. Tässä on 10 € vuorokaus sisältää sähkö ja maksetaan ihan tuosta vaan puhelimella tekstiviestinä. Tässä on sitten vessat ja jätehuolto, ei tässä muita palveluita ole, mutta ihan hyvin menee varmaan tässä
yksyä. Ja maisemathan on sitten tällaista yksi luokkaa. Tuossa on tuo Kerman vesistö ja mukavaa seuraa oli tuossa. Kävin ukkoja jututtamassa tuossa satamassa. Tyypilliseen tapaan täälläkin. Ukot istuu tuossa sataman penkeillä ja kuluttaa aikaa ja höpöttelevät siinä. Ja turistien kanssa mielellään tuntuvat turisevan. Täältä sitten lisää päivityksiä tältä reissulta. Morjesta vaan. Siinä on sitten miehille ja naisille vaatimattomat WC:t. Toki kyllä siellä ihan pöntöt on ja kylmä vesi tulee. Tiskipaikka on kohtuullinen, sinne tulee kuitenkin lämmin vesi. Tuosta voi sitten 20 € ottaa tilaussaunan tunniksi. Ja sinne mahtuu 6 henkilöä. Tai sillä hinnalla pääsee 6 henkilöä sinne. Saunan uimaportaat ja uimapaikka. Kappale kauneinta Suomea. Heinäveden reitti. Siellä se on Nahkurin talo. 19-luvun alussa rakennettu ja taustalla uimaranta ja hyppytorni. Komea kivijalka on tuossa Nahkurin talossa. Pyysin kaveria siinä vähän heittää 8 tässä, mutta sanoi ei ilkeä, kun on vasta ekaa päivää tässä. Jos olisi viimeinen päivä, niin olisi voinut kuulemma vähän tehdäkin. Nätistihän se menee liuussa tuo laite. Sataman tunnelmaa tässä ilta-auringon laskiessa. Heinäveden satamassa. 3 meitä sitten jäi tähän yöksi. 2 autoa ja 1 asuntovaunu. Tuo keltainen talo tuossa on vanha nahkuriverstasia. Se on valmistunut 1910 ja kuten huomaatte, siinä on aika korkea kivijalka. Auringon jo laskeuduttua ja järven pinnan tyynyttyä käveleskelin vielä hetken aikaa täällä satamassa ja kuvailin tätä mukavaa tunnelmaa. Heinäveden kanava soutu. Pidetään 16-18.7. Ilmeisesti järjestäjänä on joku Lions Club. Kello on nyt noin 6:30 aamulla. Ei muuta kuin lokit tuolla kirikko, muuten on kovin hiljasta vielä. Kerman satamassa Heinävedellä. Ei ole vielä paikalliset ukotkaan tullut penkeille istumaan, mutta kyllä ne sieltä varmaan kohta ilmestyneet. Pitää ihan kehastaa tätä Heinäveden matkaparkkia. Tässä on ihan tarpeelliset fasiliteetit matkaparkille ja yön me saimme nukkua rauhassa ja eihän 10 € tietysti voi mitään luksusta vaatia. Tässä sai kuitenkin sähkön ja vessan ja astianpesumahdollisuuden. Rillausmahdollisuuskin tuossa olisi ollut ja 20 € tuntivuokraa vastaan olisi saanut saunaankin tuosta. Jätehuolto löytyy myös ja tietysti vesihuolto ja kemsan tyhjennys. Illalla tämän kuvasin, kun alkoi ole kovin tyyni tuo venenpinta ja aurinko oli laskeutunut. Silloinkin oli yhtä hiljasta kuin nyt tässä. Kohta se varmaan vilkastuu, kello on ehkä nyt noin 9:30. Seuraavassa jaksossa vierailemmekin sitten täällä Valamon munkkiluostarissa. Kävin siellä tässä vanhassa kirkossa sekä uudessakin kirkossa ja erittäin värikkäitä ja mukaviahan ne oli. Ikoneita oli paljon. Tämä luostarin matkaparkki on ilmainen. Siinä on vesi- ja jätehuolto, grillimahdollisuus. Tämmöisellä paikalla sitten vesistöjen läheisyydessähän tämä varsinainen luostarialue on. Ja täältä ilmasta käsin näkee hyvin, kuinka kauniille paikalle se on rakennettu. Jos tykkäsit tästä videosta, peukuta
tilaa kanava ja mielellään kommentoikaa. Kiitos teille.